Prinsessa Toadstoolin täytyy olla sisällä. Liikkumattorykäleet! Tavoitelkaa taivasta sekin syöpäläiset! Ei nyt senkin roton raato! Saat palkkiosi myöhemmin! Luuletko minun kantavan moista kassaa? Sanoin myöhemmin! Toveri, minusta on aika suunnata kohti kukkuloita. Hei, katsokaa! Ilmaista italialaista ruokaa! Syödään! Anteeksi, paisano. Haluaisimme tilata 3 ilmaista spagettia. Miten ois? Jos jäisitte vangeikseni. Prinsessa Toadstool voi unohtaa pelastuksen, sillä olen pistänyt hänen ylkäystävänsä Koopa koppiin. Näyttää siltä, että edessämme on 20 vuotta vettä ja leipää. Ei käy, vatsani ei enää ikinä puhuisi minulle. Kuulkaa, minulla on suunnitelma. Vettä! Hei, se joka teistä putkipummeista jatkaa kiljumista kuolee janoon. Hän! Kautta tortelliinin, tämä on minun vettäni. Pattikakku, pastaa miehille. Anna tänne pastavoimaa parhaille. Hei, mitä kierroa te puuhaatte? Pastavoimaa! Hei, mitä järkeä siinä on? Sori, serifi. Se oli vahinko. Joo, tarkoitan, olimme niin janoisia, että me tienneet mitä teimme. Mä varoitan teitä senkin sontiaiset, älkää tehkö sitä toiste. Selvä teki, paisano. Anna tuikku matalan painetta. Mammeja! Juuri niitä tarvitaan sellimurtoon. Tästä saatte pamauksen ulos, seriffi Mauseri. Eli Toad pian saa meitä ulos täältä. Mä syön tämän laverin. Pommi Oho, tarvitsen lääkäriä. Mä tarviin pizzan. Pysäyttäkää nuo hevosvarkaat! Olet oikeassa, Toad. Tämä on se kaivos, mistä prinsessa Toadstool lähetti ne savumerkit. Toivottavasti löydämme hänet ennen kuin serifin porvat löytää meidän. Joku on muurannut kaivoksen umpeen. Lyön vaikka vetoa, että täällä Koopa säilyttää prinsessaa. Me voidaan hyödyntää näitä pommi-istutuksia. Hei, kaveri! Katsokaa! Hei, kaveri! Oikein! Seiso tien lähellä! Ala painua! Herää!
Mitä Luiki? Putkimiehet nukkuu työaikana vain silloin, kun tehdään tuntihommia. Luigi. Kiitti Mario, mutta mä en voi hengittää täällä. Mä olen menyytä. Se on mennyttä, makaronimies. Mennyttä? Voi ei, koita kestää, pikkuveli. Maria haki sinulle raitista ilmaa. Ja, nyt me ollaan kaikki menyytä. No niin, Kielidero. Nyt nähdään, kuka todella on lännen nopein. Chip, chip, 6. siivillä. Vedä. chip, chip, chip. Sheepien laskeminen saa minut aina uniseksi. Chip, chip. Sai sut. Vastaan se oli 5, sinä petkutit. Niin kuin isoisäni Poopala Koopa sanoi, petkuta iske ja olet naimisissa. Sinä et petkuttamalla tästä selviä. Tulkaa kaverit, Savu on varmaan jo hävinnyt, etsitään prinsessaa. Tiesin, että meidän olisi pitänyt katsoa ensin täältä. Miten mukavaa, että poikitte katsomaan prinsessi Toadstoolia. Miten nyt suu pannaan raadan päälle? Nyt olen saanut teidät anahodottajat sinne minne halusinkin. Vettä! Kuule solinaa! Nopeasti Luiki, on putkimiehen voiman vuoro. On enemmän kuin yksi keino päästä eroon tuholaisista. Valmiina Luiki! Valmis ja vanukas. Tarkoitan valmis ja mehukas. Okei, antaa olla. Ota iisisti Koopaa! Olemme vapaita. Miten voin teitä kiittää? Helposti, voi mainita ainakin 7 tapaa. 7. Spagetti, ravioli, makaroni, tortellini, lasagne, herkkusieni ja uunijäätelö.